Tammikuun viimeisenä päivänä 1918 käytiin yksi Suomen sisällissodan ensimmäisestä taistelusta Keravalla. Hallitusta tukevat valkoiset joukot pyrkivät valtaamaan vallankumouksellisten punaisten hallussa olleen Keravan aseman. Muutaman tunnin kestänyt kahakka tiivistää monella tapaa amatöörivoimin käydyn sisällissodan luonteen. Molemmilla osapuolilla oli enemmän intoa kuin osaamista, aseista oli pulaa ja niitäkään ei osattu kunnolla käyttää. Johtaminen oli vajavaista ja tiedustelutieto perustui sekalaisiin huhuihin. Varsinaisen taistelun tappiot olivat aika pieniä, ihmisiä tapettiin enemmän myöhemmissä kostotoimenpiteissä. Nätti kiitos Jukka Lahtiselle, joka opasti taistelupaikkojen selvittämisessä. Suomi julistautui itsenäiseksi joulukuussa 1917, mutta tilanne oli hyvin kaoottinen. Maata uhkasi ruokapula, kun viljantuonti Venäjältä oli pysähtynyt. Maassa oli vielä paljon venäläisiä sotilaita ja hallitus oli heikko, koska kansa oli jakautunut sosialisteihin ja porvarillisiin leireihin. Tammikuun aikana osapuolet olivat tehneet erilaisia tempauksia ja voimannäyttöjä. Punakaartit ottivat tehtätä haltuunsa ja alkoivat esiintymään kaupungeissa järjestystä ylläpitävänä organisaationa. Myös valkoiset suojeluskunnat keräsivät voimiaan ja usealla paikkakunnilla ottivat sekä venäläisten sotaväen että punakaartien asevarikot haltuunsa. 25. päivä tammikuuta 1918 Suomen hallitus julisti suojeluskunnat itsenäisen Suomen asevoimaksi. Tammikuun 26-27 välisenä yönä punakaartit antavat määräyksen pidättää porvarillisen senaatin edustaja Helsingissä. Ja 28. päivä perustettu kansanvaltuuskunta asettui aseellisen kapinan johtoon. Valtakunnan tasolla valkoisten ja punaisten rintamalinja muodostui Pori-Tampere-Viipuri-akselin pohjoispuolelle. Helsinki ja Uudenmaan suuret taajamat olivat punaisten hallussa. Valkoisilla oli muutamia pieniä tukialueita Porvoon ja Kirkkonummen ympärillä. Keravan itäpuolella Nikkilän kirkonkylällä oli käyty tammikuun alussa lyhyt kahakka. Helsingistä alueelle lähetetty 100-miehinen punakaartin osasto saapui junalla takavarikoimaan aseita, mutta paikallinen suojeluskunta torjui yrityksen. Pienempiä, muutaman laukauksen yhteenottoja oli tapahtunut ympäri Keski-Uusimaata. Tuusulan kuntaan kuulunut Kerava oli tärkeä rautatien risteys, jossa päärata haarautui Porvooseen. Taajamassa oli silloin noin 1200 asukasta, lähinnä maanviljelijöitä ja tehdastyöläisiä. Asemaseutua hallitsivat asemarakennus, tavaramakasiinit, armatuuritehdas ja pumppuasema. Tuusulan punakaarti oli saanut määräyksen suojella rautatielinjaa. Joukkoja komensivat Otto Huotari ja Tuusulan punakaartin pataljoonapäällikkö Vihtori Hurri. Kummallakaan ei ollut varsinaista sotilaskoulutusta, vaan olivat äänestetty joukkueensa keskuudesta. Punakaartin tukikohtana toimi Keravan työväentalo. Punakaartilaisia oli alkuun noin 200 miestä, mutta aseista oli pulaa.
Kiväärejä oli vain 40, 2 konekivääriä tarjosivat tulivoimaa. Hurri pyysi paikalle lisäjoukkoja ja Helsingistä lähetettiin vahvistukseksi 50 miestä ja kohtalaisesti aseita. Punaisten joukossa oli myös muutamia venäläissotilaita, joista osa oli tullut mukaan aatteen-palosta, toiset olivat vain värvätty ruokapalkalla opastamaan aseiden käyttöä. Taistelupäivän aamuna miesmäärä oli noussut jo 300. Punaiset olivat kuulleet huhuja, että Porvoon suunnasta suunnitellaan hyökkäystä ja joukot asetettiin puolustusasemiin parhaan kyvyn mukaan. Ympäristöön lähetettiin tiedustelupartioita ja kulkureitelle asetettiin vartiot. Keski- ja Itä-Uudenmaan suojeluskuntalaiset kokoontuvat Porvooseen ja sinne saapui myös Helsingistä paineita valkoisia. Alueellisena johtajana toimi vapaaherra Gustav Silverhelm. Saksalainen UC-57 sukellusvene toi Loviisaan aselastin ja ryhmän Saksassa sotilaskoulutuksen saaneita jääkäreitä. Heistä Sulo Veikko Pekkola jatkoi Porvooseen, jonne saapuvat myös toista kautta Suomeen saapuneet Gunnar Stenback ja Väinö Petrelius. Jääkärikolmikko alkoi organisoimaan alueen sotilaallista toimintaa. Jääkärien lisäksi valkoisilla oli apuna muutamia Venäjän armeijassa palvelleita upseereita. Itä-Uudenmaan suojeluskuntien vahvuus oli yli 1200 miestä, mutta aseita oli vähän ja nekin sekalainen kokoelma omia metsästysaseita ja venäläisiä sotilaskivääreitä. UC-57 sukellusväne oli tuonut lähinnä räjähteitä ja pienikaliberisia Bayard-taskupistooleja. Johtajilla oli tarve tehdä jotakin aktiivista. Vapaaehtoisjoukkoa on vaikea pitää koossa, jos tarjolla on vain odottelua. Valkoisilla oli kohtuullisen laaja tukialue Itä-Uudellamaalla, mutta olivat täysin punaisten ympäröimiä. Tilanne tuli vääjäämättä vaikeutumaan kevään koittaessa. Valkoisten armeijan päällikkö Mannerheim oli määrännyt Uudenmaan suojeluskunnat harjoittamaan sissisotaa punaisia ja venäläisiä vastaan. Keskeinen tehtävä oli hyökätä junarataa ja maantiesiltoja vastaan. Neuvonpidossa päättelivät, että Kerava voisi olla suotuisa kohde. Junarata mahdollisti ison miesjoukon siirtämisen suhteellisen nopeasti. Keravalta voisi saada lennetin yhteyden Vaasaan päämajaan, saisivat haltuunsa pääradan solmukohdan ja huhujen mukaan työväentalolla odotti iso asevarasto. Joidenkin tietojen mukaan valkoisilla olisi ollut tietoa Pietarista junalla saapuvasta aselastista. Sellaisen kaappaaminen olisi ollut suojeluskunnalle oikea lottovoitto. Hyökkäyspäätös syntyi myöhään yöllä ja lähialueen joukolle lähetettiin käsky järjestäytyä varhain aamulla Porvoon asemalle. Hyökkäysosaston vahvuus oli noin 500 miestä. Komentajana toimi Gunnar Stenback. Hyökkäysjuna pysähtyi Sipoon Nikkilän seisakkeelle. Päälliköt pitivät neuvonpitoa ja lähikylästä saapui lisämiehiä mukaan hyökkäysretkelle. Paikallisilta saadun tiedustelutiedon perusteella juna jatkoi matkaansa Keravan suuntaan. Juna pysähtyi Keravanjoen ylittävän rautatiesillan kohdalle. Betonin kuljettajat epäilivät sillan miinoitetuksi ja kieltäytyivät jatkamasta eteenpäin. Joukot komennettiin ulos junasta
ja Stenbäck määräsi joukot 3 osastoon. Vanhan Suomen kaartin upseeri kapteeni Nummelan johtamat Porvoon maalaiskunnan joukot koukkaavat pohjoiseen Sipoon maantielle, josta kääntyvät Kivisillan yli länteen ja koukkaavat punaisten selustaan. Petrilyksen johtama helsinkiläiskomppania hyökkää etelän suuntaan ja valtaa Työväentalon. Stenbäck itse johtaa keskustaa, jossa Porvoon, Pornaisten ja Mäntsälän suojeluskunnat valtavat rautatieaseman. Kuusimiehinen ryhmä oli lähetetty ennakkoon katkaisemaan rataa etelämmästä Savion tienolla, mutta törmäsivät punakaartin partioon ja tehtävä keskeytyi. Rautatiesillan jälkeen avautui luminen peltomaisema. Puita oli silloin merkittävästi vähemmän kuin nykyään. Peltojen jälkeen oli pieniä metsälaikkuja ja maisemaa hallitsi matalahko Lapilanmäki. Tammikuun sää oli varsin leuto, syvässä märässä lumessa kahlaaminen oli hidasta ilman suksia. Punaisten vartiot olivat antaneet hälytykseen ja asettuivat asemiin radan itäpuolelle. 1 konekivääri laitettiin Työväentalon ikkunaan, toinen rautatieasemalle lehtikioskin seinustalle. Lapilanmäelle muodostettiin löyhä ampumaketju. Osastot lähtivät liikkeelle kello 7, edeten verkkaisen varovaisesti kohti tavoitteitaan. Punaisten etuvartioasema avasi tulen avoimella pelolla rämpeviä hyökkäjiä vastaan, mutta nämä painivat päälle ja punaiset pakenivat ylivoiman edessä. Radan varressa ollut punaisten ampumaketju pysäytti etenemisen, mutta valkoiset saivat konekivääritulella puolustajat perääntymään. Petrilyksen johtama helsinkiläiskomppania eteni tietä pitkin apteekin talon tienoille, jossa hyökkäys pysähtyi punaisten tiukkaan vastarintaan. Valkoiset jäivät ristituleen, heitä ammuttiin edestä ja sivulta Lapilanmäeltä. Valkoisten konekivääri meni epäkuntoon, eikä sillä ammuttu laukaustakaan. Myös puolustajilla oli ongelmia Työväentalolla olevan kuuleruiskunsa kanssa. Se ampui vain lyhyitä muutaman laukauksen purskeita. Stenbäckin johtama keskusta eteni tasaisesti, työnsi punaiset pois Lapilanmäeltä ja eteni tavaramakasiineille. Mäntsäläläiset suorittavat hurjan rynnäkön radan yli kohti asemarakennusta. Puolustajien iski paniikki ja pakenivat Työväentalon suuntaan. Punaisten konekivärimiehistö piti päänsä kylmänä ja jatkoi ampumista, kunnes tavaramakasiinin luota ammuttu suojatuli vajosi konekiväärin. Mäntsäläläiset valtasivat aseman ja ottivat konekiväärin haltuunsa. Rynnäkköä johtanut kilpajuoksija Einari Anttila haavoittui jalkaan. Asemarakennusta pidemmälle mäntsäläläiset eivät päässeet. Pohjoisesta pumppuaseman suunnasta ammuttu kivääri tuli ja punaisten vastahyökkäys pysäytti etenemisen. Apteekin kulmalla käytiin kiivasta laukausten vaihtoa. 2 punaisten naispuolista lääkintämiestä meni auttamaan haavoittunutta punakaartilaista, niin toinen heistä sai osuman valkoisten ampumasta luodista. Sanitääri Iida Savolaisen kuolema nostatti raivoa, joka sitten taistelun jälkeen purkaantui sotavankeihin. Kun valkoisten hyökkäys ei edennyt ja ammuksetkin kävivät vähiin, niin miehiä oli jo alkanut palailemaan junan luokse. Yllättäen päärataa pohjoisesta porhaltanut juna aiheutti paniikkia, levisi huhu, että punaiset ovat saaneet 1000 määrin vahvistuksia. Myös punakaartin tilanne oli veitsenterällä.
Linjat pitivät nipin napin, mutta sotiminen oli lähinnä suojan takaa ilman ammuskelua. Ammuspulan vuoksi punaisetkin suunnittelivat vetäytymistä Tuusulan suuntaan. Lähetti toi Stenbackille tiedon, että oikean siiven eli pohjoisen kautta koukainen komppanian matkanteosta ei ole tullut yhtään mitään. Joukko oli talsinut syvässä upottavassa lumessa, eikä ollut päässyt vielä edes Porvoon maantielle. Myös vasemman sivustan hyökkäys oli pysähtynyt, niin oli riski, että mäntsäläläiset jäävät keskustassa saarroksiin, etenkin jos punaiset saavat huhuttuja vahvistuksia. Juna ajettiin sillan yli ja sen pillies otettiin perääntymisen merkiksi. Valkoiset alkoivat irrottautumaan taistelusta. Punaisilla ei riittänyt osaamista eikä oikein intoakaan painua perään, joten taistelutoimet hiipivät kestettyään 2 tuntia. Kun viimeisetkin harhailijat ehtivät junaan, se alkoi peruuttamaan Porvoon suuntaan. Taistelu Keravasta oli päättynyt. Valkoisten tappiot olivat 3 kaatunutta ja 9-12 haavoittunutta. Haavoittuneiden joukossa olivat jääkärit Pekkola ja Petrelius. 5 mäntsäläläistä jää vangiksi, heidät teloitettiin muitta mutkitta. Punaiset menettivät 6 kaatunutta, 10 haavoittui ja 2 vankia. Toinen vangeista kuoli haavoihinsa junamatkalla Porvooseen. Pääosa vainajista ja molemmat vangit oli peräisin jo ensimmäistä kahakasta, kun etuvartio yritti pysäyttää valkoisten pääjoukon. Voittoiset punaiset alkoivat järjestämään Keravalle mielestänsä paikallishallintoa. Kunnallisneuvosto asetti jokaiselle asemalle komissaarin valvomaan junaliikenteen sujuvuutta. Valkoisten nimimiehiä ja heidän tukijoksi epäiltyjä pidätettiin, omaisuutta ryöstettiin. 6 porvaria teloitettiin kuulustelujen jälkeen. Teloitukset herättivät pahaa verta myös paikallisissa punakartilaisissa. Muun muassa Jäspilän isäntä Jalmari Sileen oli työläisten keskuudessa pidetty mies, joka oli osallistunut paikallisen osuuskaupan perustamiseen. Keravan valtausyritys säikäytti punaisten johdon perusteellisesti ja alueen vartiointi vei huomiota muilta rintamilta. Helmikuussa punaiset hyökkäsivät noin 5000 miehen voimin Itä-Uudellemaalle. Valkoisten voimat eivät riittäneet kuin viivyttämiseen, joten Silverhelm luovutti Porvoon taistelutta. Osa suojeluskuntalaisista meni kotiinsa tai piiloutui kuka minnekin. Petreliuksen johtama 400 miehen joukko päätti pyrkiä meren yli Viroon. Osasto kävi Pellingin saaristossa rajuja kahakoita punaisia taka-ajajia vastaan. 200 miestä piilotteli saaristossa maaliskuulle, kunnes meri jäätyi umpeen ja pääsivät Suomenlahden ylitse. Helsinkiin yrittäneistä suurin osa joutui punaisten käsiin, osa kaatui ja loput vangittiin. Petrelius itse pääsi Helsinkiin, mutta katupartio sai hänet kiinni ja teloitettiin. Maaliskuussa valkoiset siirtyivät hyökkäyskannalle. Tampere kaatui huhtikuun alkupäivinä ja keisarillisen Saksan Itämeren divisioona nousi valkoisten joukkojen avuksi Hangossa. Saksalaiset etenevät ripeästi ensin Helsinkiin ja sieltä päärataa seuraten kohti Lahtea. Keravalla käytiin 19.4. lyhyt kahakka.
panssarijunan tukema saksalainen polkupyöräkomppania karkoitti punaiset, jolla oli myös oma panssarijuna tulitukena. Saksalaisten vanavedessä palasivat myös punaisia paossa olleet Keravan ja Tuusulan suojeluskuntalaiset. He aloittivat kenttäoikeuden, jossa alettiin tuomitsemaan kapinan puuhamiehiä ja muita sopiviksi katsottuja syyllisiä. Lähteistä riippuen 15-20 punakaartilasta teloitettiin. 700 tuusulalaista parssitettiin vankileirille, joista yli 100 kuoli nälkään ja tauteihin. Jääkärit Gunnar Stenback ja Sulo-Veikko Pekkola toimivat itsenäisyyden alkuvuosina erilaisissa armeijan ja suojeluskunnan tehtävissä. Stenback kuoli keuhkotautiin 1926. Pekkola teki maailmanympärysmatkan ja ryhtyi kirjailijaksi. Kirjailijan ura jäi kesken, kun hän ampui itsensä helmikuussa 1931. Aikalaishuhujen mukaan itsemurha liittyi Lapuan liikkeen suunnittelemaan presidentti Stolbergin salamurha-hankkeeseen. Mäntsäläläisiä johtaneen Einari Anttilan kilpajuoksuura loppui haavoittumiseen Keravan taistelussa. Punakaartilaisista Vihtori Hurri haavoittui maaliskuussa pahoin Länkipohjan taistelussa johtaessaan tuusulalaista komppaniaa. Sisällissodan jälkeen hänet tuomittiin elinkautiseen vankeuteen, josta armahdettiin muutaman vuoden päästä. Myös punakaartin esikuntapäällikkö Otto-Kalle Huotari tuomittiin maanpetoksesta, mutta vapautettiin yleisessä armahduksessa muutaman vuoden jälkeen. Vankileirillä heikentynyt Huotari kuoli 1921. Sisällissodassa ja sen jälkiselvittelyssä menehtyy noin 100 keravalaista, melkein 8% asukasmäärästä. Taistelun ja sisällissodan muistoksi Keravalle on pystytetty 2 muistomerkkiä. Valkoisten muistomerkki sijaitsee kirkon ja vanhan pappilan välissä. Tasan 100 vuotta tapahtuman jälkeen myös punaiset saivat oman muistokiven Keravan keskustaan Aurinkomäelle.